Nyt täytyy olla vielä joku, jolla on hieman viilu ehkä siellä laitamilla näyttää olevan ehkä vähän sellaista meininkiä, että vähän vielä voisin lämpöä ottaa lisää, niin seuraava biisi on siihen kuin nakutettu. Nimittäin tässä ei tarvitse mitään muuta kuin vähän tiivistää tänne keskelle. Pitäkää kuitenkin huoli, että ihmiset täällä edessä saavat vielä vähän happea. Mutta muussa tapauksessa liikkukaa ja tanssikaa. Nimittäin viemme teidät hoviin tuolla kaukana. Kaukana kiolassa in the court of Jarisleif! La, la, la.
Maestra,